Hyvä kundi, hyvä harjoitus. Huomenna samaan aikaan. Nyt venyttelyä ja suihkuu. Jussi Venäläinen, tästä numerosta oltiin soitettu. Ah, terve. Ymmärsinkö mä nyt oikein, että sä tarjot mulle sopparia? No, totta helvetissä mä olen kiinnostunut. Sopisiko, että mä palaan asiaan ihan heti miten? No niin, palataan. Kiitos, morjes. Moi. Perkele! Jes! Mulle tarjottiin tänään HIFKistä veskan paikka. Ihan totta. Sehän on mieletöntä. No se on ihan mieletöntä. No terve, venäläisen Jussi tässä. Moi. Kyllä, mä olisin erittäin kiinnostunut, jos se vielä on auki. Aha. Ai, tänään jo. Joo, kyllä se käy. Noniin, nähdään siellä sitten. Hyvä, kiitoksia, moi. Terve. Morjes. Mitäs treenit meni? Joo, kyllä ne. No, jotenkin. No, mä oon kuullut ihan muuta, että sä oot aika kovassa vedossa. No. Ole hyvä, käy istu. Kyllä, se treeni rupeaa pikkuhiljaa tuottaa tulosta. Se on ainut tie onneen. Näin on. Tossa, noin paperit. Tervetuloa liikaa takaisin. Kiitos.